No niin, Mordube. Ja nyt me tehdään tämmöisestä Foodcraft-nimisestä pelistä videota. Että joo. Niin. Eli nyt me tehdään siis tältä mun tabletilla. Me tehdään mun tämän haasteen kanssa, niin me tehdään tätä kahdestaan. Eli me tehdään tätä silleen, että me valitaan silleen randomisti, ihan sukkana. Niin. Eli me arvotaan etukäteen. Tää me otetaan ihan silleen. Ja otetaan ylin. Eli mä sanon nyt ekana numeron. 3. Ei! No, tää on tämmöstä hauskaa. 2. Hauskaa. Belotti. Siellä on Voisi siellä... olla Cristiano. 3. Mennään kulmosella ja... Ei. Mennään taas kolmosella. Ja sori, noi taustaäänet Ja 2. Esil. Mut siellä on sun messi. Olisiko 2 ihan jees? Ei paha. No jos te haluatte siis tämmösiä videoita lisää, 2. 1. No, Mä sanoisin silleen, että mä en ehtinyt nähdä sitä. mutta... Joo. Ei se kuitenkaan ole linkkiä. Niin. Otetaan vaikka Femma. No ei täällä ole mitään väliä. Paitsi olisi ollut espanjalainen. Taas otetaan se. 4. Verin. 2. Paras, näin. Itse asiassa katoppa. Joo. 4. Mennään sinne. Ei siellä olisi ollut Novas. Armani. Mun Armoni. Otetaan täältä 3. 3. Filippe Luis. Tai miten se ikinä haluu lausuakaan. 2. No, Lasketaan sitä, otetaan randomilla. Hyvin meni. Mä löin mun näyttöä. Sit se ottaa Ei veron. meinaa. Ei ota parantaakseen. Ei. 3. Hups, mä painan. No. Likido ST! Ei. No, Me ei rikota sääntöjä. ei niin. 1. Jes, hetkonen, laita se siihen. No, itse asiassa se parantaa 6. Mä sanon 3. No joo. 2. Jes. 1. Mäkin sanoin vahingossa. No, ei! niin, mut meillä on Neymar, joten me ei tarvita niinku... Nyt mä katsoin itse maalivat. No, 3. Hyvä. No joo, pientä säätöä. 2. Ei paha. Topal. Miksi mä en sanonut mitään? Mä otan- Randomin lyönti. Tande. Se ei oo se YouTubettaja, ei ollut mainos. Se oli maksettu mainos. Miksi mä... Se oli mun vuoro. Nyt randomi. Laitetaan tähän teille. No ihan... Nyt. Se ei nostanut. Eikö nosti? Se taas! Nyt on randomilla. Eiku. Oi maamme Suomi synnyimaa. Ok, tässä tuli aika... Huono. Tehdään vielä tän Miten huono? Tehdään tän jälkeen vielä ihan niinku semmonen samanlainen. Niin. Joo, tästä ei tullut mitään. Ja ennen kuin me kuvattiin tätä videoa, me saatiin 170 draftia ja me tultiin toiseksi tässä. Niin, ja siis niinku 200 parhain ja 70 on niinku yksi huonoimmista. Ja lopussa voidaan avata special packi. Jos me saadaan. Niin, mut kun rahaa tasku. Käy myymässä Olla. tavaroita. Joo, kohta. Tän seuraavan jälkeen. Arra. Mä haluan avata. Minä! Mä avasin.
Mä avattiin mulle. No Karli, kun aina kun sä avaat, se on ihan huono. Tai no, en mä tiedä. Vitsi, en mä osaa. Noniin. Ja sitten. Elikkä otetaan... No, 2. ei. Eiks tää saatu päättää? No, ok. Vika. Eikin no. 2. 1. Sano sä. 1. Boom! Mut linkkaa. Mulla on semmoinen tunne, että Rolle on 4. No. Ei ollut. Musta tuntuu, että Messi on tuossa 5. Eikö? Sov. 2. Ei paha. Vitsi, siinä on mun lempipelaaja Pogba. Mä otan 3. No. Legenda! Vihreä rinkki. Mikä on rinkki? No linkki. 2. No ei haittaa, koska linkit. Tää menee ihan jees. Sergio Ramos 3. Laita 3. Ei, mä laitan 2. No, kumpi olisi ollut parempi? Itse asiassa taisi ollut linkkiä. No, ihan sama. Sit sä. 4. Dab. Ihan surkea. 3. Et osaa painaa. No hei! Paras. Ootas. Mitä ei se oo? Tänä ehkä on. No, siellä on, kuule, joku legendaveska. Ihan mikä vaan. 2. Mitä? Vitsi, joku venäläinen. Hei, tehdäänkö tälleen, niin se saa... Eikö itse asiassa ei saa... Unohda kaikki. No, unohda kaikki, Täältä tulee 3. on Messi. Hyvä Messi. 2. on Messi. Eli kun... 1. on Messi. No. 2. Ei mitään väliä. Femma. Eli 5, jos joku ei tiedä mikä on Femma. Siellä olisi ollut kyllä semmonen hyvä Hazard. Sieltä nyt se Messi. Sä et edes sanonut mikä se on. Otetaan randomille. No, sä otit sen parhaan, joo. Tää ei ole mikään juttu, et se 2. No, hei muuten. Mun pitäis saada. Niin, mutta sä painoit mun puolesta. 3. Robben. No ihan sama tää parantaa. Tai no ei se paranna mitään, mut... Femma. No ei mitään väliä. Paitsi toi ei kun... Espanjalainen. Niin mä otan Moken. Oisko Venä? Me tarvitaan 3. Ei paranna. 2. 1. Mitä mä sähälään? 1. 1. Seuraava. Tää nostaa. Hyvä. Seuraavasti 1. Ok. 1 on paras. 1 oli huono. Hyvin meni. Hei, tää on tää meidän drafti. Joo. Ja me lopetetaan siis tän jälkeen. Hetkonen. Yes. Ja tää on... Hetkonen Venä. Kato. Tämmönen taikatemppu. Kun että... No mitä? Näin. 86 nousi. No niin. Eli tällä pelataan nyt tää drafti, eli... me pelataan nyt tää drafti. Eli sitten me lopetetaan tää video. Miten me voidaan hävitä tää tälleen? No, hyvät chestit. Mä avaan tän Silverin, sä avaat sen. Ja mä lupasin sen special packin siis loppuun, eli... Joo, sä avaat tän. Gap. Ja ihan surkee. Eiku matuiti.
Eihän. No jahas. Mä tiedän pelaajat paremmin kuin sä. Noniin. Please, Ei, jäät se on- Messi. Ei Joo. tuu. Itse asiassa voi tulla. Mitä? Reaali. Marko Aseni, joo. En mä Ja nytten käy myymässä. Ei. Siis käyn myymässä. My Club Cards Duplicates. Täällä on tää Neymar, joka me saatiin tosta yhdestä päkistä. Ja tässä sitä rahaa 100. No ei sitä kyllä saada, mutta... No ainakin tulee. Ja nyt sama vaspesiapäkin, koska mä oon... No, saanko? Touchback! Joo, nytten säästetään sittenkin ehkä. Elikkäs me luvattiin tälle videolle. Me ei koskaan huijata. Se on nyt tässä. No. Nyt. Tang! No, it's been form. Ei! Please. No jotain. Neljä. Tää oli tämmönen video tällä kertaa. Ja tää oli nyt aika semipitkä. Sanokaa kommenteissa, jos tykkäsitte. Ja muistakaa tykätä ja tilata. Se olisi moro. Hei!